Ai moi. Mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut salamoimassa. Tanssiklassikko Flashdance on suunniteltu kuvailtavaksi yhdellä lauseella, ja tuo lause on Jennifer Beals on aivan helvetti. Ei, vaan Flashdance on tarina omien unelmien tavoittelusta. Elokuva pitää tiivistää yhteen lauseeseen, sillä se edustaa legendaarisen tuottajan Don Simpsonin popularisoimaa käsitettä high concept, jonka tarkoituksena on tehdä elokuvasta mahdollisimman myyvä tarinasta stylaukseen. Kaiken piti olla kevyttä ja kiiltävää ja menestyksen toistettavissa. 80-luvun Hollywood kohtelikin elokuvia enemmän tuotteina kuin taiteina, toisin kuin nykypäivänä. Tuotteistaminen ei kuitenkaan automaattisesti tarkoita, että elokuvalla voisi olla taiteellisia merittejä. Flashdance muistetaan varmasti parhaiten musiikistaan ja tanssikohtauksistaan ja hyvästä syystä, mutta se on myös kuvattu näyttävästi. Jokainen ruutu on blokattu ja valaistu tyylikkäästi. Flashdance on täyttä silmäkarkkia, muutenkin kuin Jennifer Bealsin ansiosta. Jenniferin esittämä Alex on rakennustyöläinen, joka haaveilee tulevaisuudesta tanssijana. Alex onkin varsinainen tanssin ihmelapsi, joka imee inspiraatiota joka kadunkulmasta, tuli vastaan sitten katutanssia tai passipoliisi. Eniten kokemusta Alex kerryttää esiintymällä klubilla, jollaisesta voi vain haaveilla. Kyseessä on räkälä, jossa näkee huippuluokan tanssiesityksiä toisensa perään. Eikä kyseessä ole siis strippiluola. Elokuvalla onkin hyvä sisäänrakennettu mekanismi, että aina kun halutaan pitää taukoa varsinaista juonesta, isketään ruudulle uusi eeppinen show. Silti Alex hermoilee hakemisesta arvostettuun tanssikouluun, sillä hänellä ei ole klassista tanssitaustaa. Hänen erilaisuutensa kerrotaan tyylikkäästi sanakaan sanomatta, kun hän silmin nähden erottuu muista tanssijoista vieraillessaan hakutoimistossa. Jennifer loistaa Alexin roolissa, mutta mikä tarkalleen tekee Alexista niin karismaattisen hahmon? Kyse ei ole pelkästä ulkonäöstä, vaan Alexin persoona on myös täynnä elämää. Hän tukee ystäviään, mutta on myös sananvalmis, huumorintajuinen ja kunnon flirtti. Monet näistä luonteenpiirteistä pääsevät hienosti esille mun suosikkikohtauksessa, jossa Alex törmää poikaystävänsä ex-vaimoon hienostoravintolassa. Jälleen kerran paikka, johon työväenluokkaa edustava Alex ei näennäisesti kuuluisi. Eksä yrittää pilata pariskunnan herkullisen esileikin, mutta Alex pistää tälle nopeasti jauhot suuhun. Funny. Is he taking you to the steel mill yet? He likes to go there on his first date. It was your first date, wasn't it? Yeah, it was. As a matter of fact, I fucked his brains out. Alex on vasta 18-vuotias, mutta työskentelee jo baarissa ja raksalla. Kuulostaa siltä, että hänen pitäisi olla jo 21-vuotias, mutta ehkä ajat vain oli erilaiset. Mutta silti tuntuu vähän kyseenalaiselta, että hän ryhtyy parisuhteeseen 40-vuotiaan pomonsa kanssa. Toisaalta Jenniferin ja Michael Noorin välillä on mahtavaa kemiaa ja hahmojen luonteet myös täydentävät toisiaan. Nuoren Alexin tunteenpalo vastaan Nickin rauhallinen elämänkokemus. Poikaystävän lisäksi Alexin tukijoukoissa on ikääntyvä isoäiti, iso täti, jonka kuolema on yksi elokuvan turhimmista käänteistä. Se vain tapahtuu, mutta ehkä tämä läheisen menetys muistuttaa Alexia tarttumaan tilaisuuksiin silloin, kun ne ovat saatavilla. Ja toisaalta kuolemaa petaillaan edellisessä kohtauksessa jälleen kerran tyylikkäästi sanaakaan sanomatta. Alex on mummon luona käymässä ja sanoo, että mitä tekisinkään ilman sinua. Ja mummo yksinkertaisesti vaikenee vaivaantuneesti. Katsoja tietää välittömästi, että yeah, she's toast. Elokuva huipentuu Alexin koeesiintymiseen. Tanssi on klassikkokamaa, joka säväyttää, vaikka sitä on miten parodioitu vuosien saatossa. Yksi asia ehkä vähän syö kuitenkin kohtauksen tehoa. Jennifer ei siis itse tanssi tässä elokuvassa oikeastaan ollenkaan, mutta loppuhuipennuksessa häntä tuuraa peräti 3 sijaistanssijaa, joista yksi on mies. Puhutaan vielä hetki high conceptin käsitteestä. Flashdance on Don Simpsonin ja Jerry Bruckheimerin ensimmäinen yhteistyö. Elokuva toimi prototyyppinä tuottajakaksikon menestyskaavalle, jota he toistivat Top Gunista levottomiin sieluihin. Kaavaan kuuluu tosiaan se, että elokuvan koko narratiivin voi tiivistää yhteen lauseeseen. Sen lisäksi elokuva alkaa vartavasten tuotetulla biisillä, päättyy pysäytyskuvaan ja niin edespäin. Ja tämä nyt on vain ihan pintaraapaisu.
On kuitenkin syytä tarkastella myös muita 80-luvun alun hittejä ennen kuin väittää Flashdance yksinään muokanneen elokuvateollisuuden uuteen uskoon. Se julkaistiin vuosi Rocky 3 jälkeen, elokuva, joka päivitti Rocky-estetiikan uudelle vuosikymmenelle, ja Flashdance viliseekin suoria vaikutteita alkuteksteistä treenimontaaseihin ja esimerkiksi siihen, että kummassakin elokuvassa nähdään kohtaus, jossa romanttinen partneri tylyttää päähenkilöä siitä, miten tämän on pakko ylittää pelkonsa. Ei ihme, että Flashdancea on usein kutsuttu naisversioksi Rockista. Mutta siinä missä Rocky 3 muistaa tunnusbiisistään Eye of the Tiger, Flashdance tarjoaa täyslaidallisen hittejä. Soundtrack pursuaa ikivihreitä, kuten Irene Karan esittämä tunnusbiisi Flashdance, What a Feeling, Joan Jettin I Love Rock and Roll ja tietysti Michael Ciambellon Maniac, Maniac. Näiden bangereiden välissä kuullaan Giorgio Moroderin tunnelmallista syntikkaskorea. Elokuvan ainoa ärsyttävä osa on Alexin työkaveri Ricky. Hän on koomikon urasta haaveileva kokki, jonka korneille vitseille nauraa vain hän itse. Can relate. Silti niin Ricky kuin kaikki muutkin hahmot nivoutuvat täydellisesti elokuvan teemaan oman unelman tavoittelusta. Osa on saanut mitä haluaa ja siksi kannustaa Alexia. Toiset taas luovuttavat haaveidensa suhteen ja toimivat siten varoittavana esimerkkinä. On pakko arvostaa elokuvaa, joka rakentaa mielenkiintoisia hahmoja ja draamankaaria ja ehtii kertoa sen kaiken vain 1,5 tunnissa. Eikä se missään vaiheessa tunnu kiirehdityltä, vaan ainoastaan dynaamiselta, siltä ettei mukana ole mitään ylimääräistä. Voisi sanoa, että Flashdancein käsikirjoitus on täydellinen. Flashdance on syystäkin klassikko. Upeaa musiikkia, upeaa tanssia, upeaa kuvausta, upeita hahmoja, upeita roolisuorituksia. Jennifer Beals Flashdance on upea. Ai moi, mun nimi on Kerkko ja te löysitte mut pyytämässä tykkäämään tästä videosta. Kuten sanottu, Flashdance saattoi saada vaikutteita Rocky 3:sta, mutta inspiroi itsekin useita elokuvia, jopa yliluonnollista karatesekoilua Ninja 3, The Domination. Katso arvostelut mun YouTube-kanavalla ja muista tilata kanava.